Kurat, mä ei tiedä, ei siinä etää siinä kaakuretii. Nils, Sperre, AS. Siis mä oon sinne Sperre. Mä saattis sulle kaknet kaks tykki, yks Nils Sperre ja teine Sperre, kun et jaa AS ka mingi Sperre Industrii. Kaassa raissi, siinä on kaks autot ees. Eks näeb jo kuuleb siis. Oh, yksi juba tagurdab seal.